Terve kaikki katsojat ja nyt me pelataan täältä Poma-ottelusta tää vaikeustaso järjetön ehkä läpi, jos päästään. Voidaan pari yritystä koittaa ainakin. Ja. Tää on tosi vaikea. En oo tätä vielä yrittänyt yhtään kertaa. Mut Edgar on tässä on ihan sairaan hyvä. Semmoinen. Aina kun se iskoittaa pomoa, se saa siitä yhtä HP:tä. Nyt sillä tippuu noita tehopisteitä. Noita tehopisteitäkin varmaan vois kerätä. Anna siis tää sieltä pois. Nyt ei koska chattiin. Tai no, onhan siihen pakko koskea. Toi searchaa kerätä noita. Eiks se kyllä oli. Meillä on saatu jo siihen noin paljon tuhoa. Noista lisää HP:tä. Siitä tulee kohta vihainen. Mä oon ainut näitä häijää. Teho yhtään tuosta voimikuutiota. Ei ampu ihan sairaasti nyt. Mä kannattaa. Mulla on vähän enemmän HP:tä on. Mä en pääse näitä karkuun, sen mä tiedän. Ohi, siitä tulee minuutin päästä semmoinen tosi vihainen. Se on ikävä homma. Sit kun se on vihainen. Mä en oo koskaan tätä päässyt läpi. Tänään voisi olla se päivä. Ainakaan ilman kuolematta. Mä en oo ikinä päässyt, enkä oo tätä kyllä läpi päässyt. Siinä on enää 10%. Ihan oikeesti. 20 sekkaa eka tuhosta. Ilman, että se ei tarvii olla vihaisena. Tuosta hyvä. Kyllä me tuhotaan. Oi, tuotkaa se. Oi! Oi. Ei se ollutkaan niin vaikea. Noin. Niin, tää on aika kysyssä olleen. Niin kuin Edgarkin sanoi. Se on 60. Monta mulla nyt on näitä kromaattisia. 200. Mutta ehkä seuraava, minkä mä haluan. Mä saisin itse asiassa kaikki. Ehkä toi Gordeliusin kannattaisi säästää. Se olisi ehkä semmonen hyvä. Mut siinä oli Poma-ottelu ja tällä pelasin koko Poma-ottelun läpi. Nähdään ensi videossa.